Katsotaanpa tuota mainosta ekaan. Tuossa olisi kirjakaupan mainos. Sieltä saisi mun kirjoja, jotka on kirjoitettu Raamatun armolahjalla, selittää kieliä. Raamattu on ilmoittanut tämmöisen armolahjan, niin sillä tehty sitten. Ja mä en ole mistään netistä löytänyt vastaavaa, että onko ollutkaan tiedossa semmoista. Ja nyt sen saisi aika edullisesti tuolta sitten. Ja sitten päivän aiheeseen. Helvetti ohjailee ihmistä tunteilla. Jeesus taas kertoo, että häneltä voi saada tätä elävää vettä, eli elävää tietoa, tai sen taivaan ei saa sinulle mielessäsi kertoa. Naiset tekevät paljon asioita tunteella. He ovat siis paljon helpommin helvetin vietävissä kuin miehet. Tämä on syy, miksi naispappeja ei ole niin hyväksytty. Perinteisesti myös profeetat ovat olleet poikapuolisia. Häpeä on yksi helvetin ohjailun käyttämistä tunteista. Valhe siitä, että mitä ihmiset sitten ajattelisivat. Inho on yksi. Voi olla jopa, että sinulla ei ole edes käsitystä, miksi jotain inhoa. Reaalisesti syytä ei ole tiedossa. Tulkinta häpeä. Voisi häppy enemmän antaa. Suomeksi iloiselle enemmän antaa. Jos sinä ilman häpeä iloisesti vaan tekisi asioita, niin hän pystyisi antaa paljon enemmän. Enemmän pitäisi valita siis positiiviset tunteet itselleen. Filippiläiskirje 4/4. Iloitkaa aina Herrassa. Paavali kertoo, että positiiviset tunteet, kuten ilo, olisivat ihmisen tietoinen valinta. No, sitä voi olla tietoisesti iloinen.